Hyvää päivää, tervetuloa mun pelikanavalle. Tää on tosiaan mun pelikanava, mun toinen aktiivinen YouTube-kanava. Tänne mä teen pelivideoita, varmaan aika simppeliä. Mä teen esim. Minecraftista, mä en tee Fortniteesta. Mun tulee aina perjantaisin kello 12 jotain pelisarjaa tai jotain tämmöstä. Esim. Jotain Minecraft Tech Kids, Skyblock tai joku muu sarja tai jotain tämmöstä. Ja mä teen randomisti oman motivaation mukaan videoita. Tätä kanavaa mä en ota niin tosissaan, että mä en kirjoita näitä videoita, mä en käytä näihin niin paljon aikaa. Ja mun ykköskanava menee edelle, linkki löytyy tosta alhaalta. Joo, nämä mun videot on tämmösiä vähän rennompia, chillimpiä, mitkä ei tarvii niin paljon keskittymistä. Joten näitä voi olla kiva katsoa samalla, kun työskentelee tai vaikka muokkaa kuvia tai jotain muuta vastaavaa. Joo. Voitte tuosta jostain alhaalta ja sivulta katsoa meidän videoita, että nähdään niistä. Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes link a feed a village in Liberia. TMZ taking pictures causing my hysteria. Mama see me